Laptalk. Pintaa syvemmältä. Tervetuloa Laptalk-podcastiin. Laptalk-podcastissa pureudumme syvällisesti kuuteen kiinnostavaan aihealueeseen. Kiertotalous, design, innovaatiot, hyvinvointi, alumnit ja muut aiheet sekä ilmiöt. Kuuntele asiantuntijoiden ja inspiroivien alumnien tarinoita ja sukella syvälle LAP-ammattikorkeakoulun vahvuusalueiden maailmaan. Minun nimi on Niina Tuominen ja toimin juontajana Laptalkissa. Ja minun nimeni on Jani Nieminen ja toimin toisena juontajana Laptalkissa. Ja sitten tarkemmin meidän kiinnostaviin aihealueisiin. Kiertotalous. Kiertotalous on kestävän kehityksen periaate, joka korostaa resurssien tehokasta käyttöä ja jätteen vähentämistä. Design. Laptalk-podcastin design-aihealueessa luodaan yhteyksiä taiteen ja muotoilun maailmoihin. Innovaatiot. Innovaatio on avainasemassa huomisen maailman rakentamisessa. Opimme, miten innovaatiot syntyvät ja kuinka ne muuttavat tapaamme elää ja työskennellä. Hyvinvointi. Hyvinvointi kattaa fyysisen, psyykkisen ja sosiaalisen hyvinvoinnin. Podcastissa keskustellaan terveydestä, ravitsemuksesta, liikunnasta, mielenterveydestä ja henkisestä hyvinvoinnista. Alumnit. Tässä aihealueessa sukellamme syvälle alumnien maailmaan ja kartoitamme heidän menestystarinoitaan sekä urapolkujaan. Muut aiheet ja ilmiöt. Muut aiheet ja ilmiöt aihealueessa tuodaan esiin mielenkiintoisia näkökulmia ajankohtaisiin ilmiöihin esimerkiksi yritysyhteistyön uudet innovaatiot, vuorovaikutus ja viestintä. Minkä pituisiin nämä jaksot on? Eli kuinka paljon minun pitää varata aikaa näihin podcasteihin ajatellen esimerkiksi automatkaa? No tietysti tämäkin voi olla aika oleellinen aihe, eli jaksojen pituudet vaihtelevat 15 minuutista aina noin tuonne 30 minuuttiin. Miten usein sitten näitä jaksoja oikein julkaistaan? No näitähän tulee etteriin sitten viikon välein, eli yksi jakso per viikko. Kysymyksiä ja palautetta voi laittaa podcast-jaksoista osoitteeseen talkatlab.fi. Tervetuloa ensi viikolla kuuntelemaan ensimmäistä mielenkiintoista aihettamme. Pysykää alloilla.